Laitetaan vehje päälle. Eli valitaan ensin ohjelma. On se nyt siis toi. 1. Ja sitten Leo lähtee näköjään kyytiin. Ja sitten vaan kone käyntiin. Kiihtyvyys menee. Ja tosiaan nämä kuminauhat voi ottaa halutessaan käyttöön ja tehostaa sillä tavalla liikettä tuolla käsien suunnalla. Näitä voi sitten käyttää ihan tepoa. Tämmöinen staattinen liike on mun mielestä aina kiva. Vasta teidän kanssa kupatellessa tämä aika menee todella paljon nopeammin kuin itsekseen tässä seistessä. Mutta kunhan päästään tuonne jonnekin 40-50 korville tässä vauhdissa, niin tämä olo alkaa olla aika tunkkainen, koska liike on niin kova ja tuolla jalkaosastolla ja vatsaosastolla itse asiassa jossain vaiheessa alkaa tuntua jopa selässä. Näyttäisi vähän hassulta. Tätä ei välttämättä kannata tehdä päivässä kuin sen 10 minuuttia, koska tämä ei välttämättä tämä ihan älytön tärinä ole hyväksi vartalolle, jos tätä tekisi yhtään sen enempää. Ja tämä ei tosiaan vaikuta mihinkään tasapainoaistiin, koska kun sä lähdet kävelemään tämän ohjelman jälkeen, niin pystyy kävelemään ihan suoraan. Ja tässä pienikin painon vaihtelu, esimerkiksi vaikka taaksepäin, niin saa liikkeen tuntumaan paljon vahvemmalta tuolla pakaroissa. Tai sitten, jos sä liikutat tähän eteenpäin, niin sit se paine on tai se tärinä on enemmän täällä. 3 minuuttia jäljelle ja vauhti kiihtyy 45. Nyt alkaa jo puhe olla ongelmallista. Tässä ei ole välttämättä enää kovin hauskaa puhua, mutta jos ei uskalla ottaa tätä tärinää tänne päänseudulle vastaan, sitten vaan jalat kyykkyyn, niin tämä liike osuu vaan tuonne jalkaosastolle. Mutta mä haluan ehdottomasti olla tuolla niin myös täällä, että se jumpaa koskia ja helpottaa. Niin. Silloin ihan ensimmäisiä kertoja, kun mä olin tämän koneen päällä tai itse ensimmäisellä kerralla, niin mua jopa vähän pelotti tämä tärinan vahvuus, koska 55, eli tämä ei enää tästä hirveästi kiihdy. Vähän 1 pykälä enää ylöspäin ja sitten ollaan 60. Ja viimeinen minuutti todellakin mennään sitten lujaa. Nyt taidetaan olla maksimivauhdissa. Ja kuten ehkä kuulette, meillä on täällä kotona muutakin elämää, mutta onhan tämä aika easyä. Sen kun vaan olet paikallas ja kone hoitaa loput. Ja eikä tiedä, vaikka tämä olisi se oikotie jonkunmoisen onneen. Noniin, se oli siinä.